lavalle. Tervetuloa. And now, results for 40 minutes, over 168 centimeters. Ja Parkomani johdolla sitten tuloksiin. Kuudenneksi tässä sarjassa sijoittuu tänään pisteellä 28. Kilpailija numero 47, Heidi Liitiö, Team Kirkkaan Valtkala. Ja viides ja pisteillä 25 menee tänään kilpailijalle numero 44, Kirsi-Maria Jättinen, Team Kirkkaan Jyväskylä. Ja neljänneksi sijoittuu pisteillä 21, kilpailija numero 46, Harriet Lönnqvist, Team Kirkkaan Tampere. Ja jäljellä taas mitalistit. Ja Suomen mestaruus pronssia. Tänään voittaa itselleen pisteillä 12. Kilpailija numero 45, Noora Huhtala, Team Spotlight, Kolbo. And the bronze medal goes to Noora Huhtala. Ja jaossa on kulta ja hopea, joita tänään tässä sarjassa erottaa vain yksi piste. Hopeaa tänään itselleen voittaa pisteitä 9. Kilpailija numero 43. Eilen Hassele, Tiin Pitkari, Tampere. Ja Suomen mestaruus, pisteellä 8. Tänään kilpailijalle 42, Petri Resta, Tiin Pitkari, Helsinki. I'm the greatest.